Hei kaikille ja tervetuloa tähän valmennuksen osioon, jossa mä tuun nyt jakamaan mun oman synnytystarinan teille. Mä oon synnyttänyt mun tyttären 1,5 vuotta sitten. Kuten olen aikaisemmin maininnut, niin hän syntyi täällä meidän kodissa. Mulla oli kotisynnytys ja oli täällä mukana kätilö ja mun puoliso, mun mies. Ja silloin kun mä tulin raskaaksi, niin mä rakastin olla raskaana. Se oli parasta aikaa. Mä kaipaan tosi paljon sitä aikaa, koska se tunne, kun sun kehossa kasvaa elämää, on jotain käsittämätöntä. Ja vaikka toisilla saattaa olla haastavaa, mulla oli tosi haastavaa alkuun väsymyksen kanssa, niin se ei silti poistanut sitä nautintoa, minkä mä koin siitä tunteesta, että kohdussa oli joku, joka kasvoi. Ja sitten etenkin kun alkoi tuntea niitä ensimmäisiä liikkeitä, niin se oli jotain aivan uskomatonta. Ja muuten mulla oli suhteellisen helppo raskaus alkuväsymyksen jälkeen, niin alkoi vähän helpottaa ja on normaalisti tosi urheilullinen, mutta raskausaikana ei maistunut minkään tyyppinen liikunta ja joogaa tein jonkin verran, mutta siihen se oikeastaan jäi. Mutta muuten niin oli aivan ihanaa. Mä nautin. Oli silloin loppukesää, kun mä olin viimeisillään raskaana ja mun tytär syntyi sitten syyskuun puolessa välissä. Ja siinä loppua kohden niin alkoi kyllä tuntumaan, että oli kypsä. Se on hyvä sana kuvailemaan sitä tunnetta. Mulle ei ikinä tullut semmoista tunnetta, että nyt ulos, vaan mä melkein toivoin, että raskaus olisi jatkunut vielä vähän pidempään. Mä olin valmistautunut siihen, että menisi vähän pidemmälle kuin laskettu aika. Loppupeleissä meni 4 päivää lasketun ajan yli, eli ei kovin pitkälle. Mä olin valmis olemaan vielä pari viikkoa raskaana. Ja vaikka mä koin, että mä oon valmis siihen, että hän saapuu, niin mä nautin niin paljon siitä raskausajasta, että olisin hyvin voinut jatkaa sitä kyllä pidempäänkin. Sitten tuli syyskuun puoliväli ja mä heräsin kello 5 aamulla ja mä olin myös, kun mä tein näitä kaikkia mun visualisointiharjoituksia, niin mä aina näin edessäni ja tunsin, että mun synnytys lähtee käyntiin 4 tai 5 aamulla ja niin siinä sitten kävikin itse asiassa, just niin kuin ajattelin. Ja mä tunsin semmoista pientä tuntemusta kohdussa, vähän niin kuin semmoista pientä kuukautiskipua, että se kuvailee parhaiten sitä tunnetta. Ja mä ajattelin, että varmaan voisi antaa miehen nukkua, mutta mä olin niin innoissani, että oli pakko herättää hänet. Ja eihän me saatu sitten tietenkään unta enää, kun me oltiin liian innoissaan molemmat, niin noustiin ylös ja tultiin tekemään aamupalasmoothiet. Ja sitten mä istuin alas meidän olohuoneeseen ja musta ei oikeastaan tuntunut, että mä en halunnut tehdä mitään. Kaikilla on ne omat tavat, jotka tulee esiin siellä synnytyksessä ja ne omat jutut, mitkä tuntuu hyviltä. Ja mulla kaikki ne, mitä mä olin harjoitellut, eri meditaatiot ja hengitystekniikat ja rentoutusharjoitukset tai musiikin kuuntelu, niin mikään niistä ei tuntunut siinä tilanteessa enää hyvältä, vaan mä halusin täyden rauhan ja hiljaisuuden. Ja mä olin luonut valmiiksi itselleni tällaisen synnytyssoittolistan, jossa oli musiikkia, mun suosikkikappaleita, mutta mä en halunnut sit kuitenkaan musiikkia, missä oli sanoja. Se ei jostain syystä tuntunut. Se häiritsi mun sitä semmoista kuplaa ja mua jännitti tosi paljon. Mua todella jännitti ennen synnytystä ja silloin kun se lähti käyntiin. Ei pelottanut, mutta jännitti. Ja mä en siinä tilanteessa sit halunnut mitään sanoja häiritsemään sitä mun kuplaa, niin mä laitoin luontoääniin, missä on musiikkia taustalla ja se oli täydellistä. Se oli niin upeata musiikkia. Joka kerta kun mä vielä kuuntelen sitä soittolistaa, niin se nostaa kaikki muistot mieleen ja kyyneleet silmiin. Ja sitten mä istuin sohvalla ja en oikeastaan halunnut edes nousta ylös sieltä, vaan tuntui hyvältä vaan olla ja mä kattelin ulos ikkunasta ja mä vähän pohdin vielä, että onkohan synnytys käynnissä, kun on ensimmäinen lapsi, niin sitä on vähän epävarma, vaikka nyt jälkeenpäin mietittynä se oli hyvin selkeä, että oli käynnissä.
niin siinä mä vielä vähän pohdiskelin, että ehkä tämä on jotain harjoittelusupistuksia. Ja sitten mä jossain vaiheessa katsoin ulos ikkunasta meidän pihalle ja me asutaan täällä ihan metsän keskellä ja ei ole naapureita tai mitään, että vaan iso piha ja puita ympärillä. Ja sitten mä huomasin, että meillä on tämmöinen pieni lampi tuossa pihalla, niin sen taakse käveli peura ja tämä peura meni makaamaan siihen just lammen viereen. Ja siellä ei aikaisemmin ollut liikkunut. Toki peurat kävelee siitä, mutta ei ne ikinä jää tollattiin lepäilemään meidän pihapiiriin. Ja mä reagoin siihen, että se oli aika erikoinen tunne, mikä siitä tuli. Ja mulla tuli ihan semmoinen tunne, että hän tuli jotenkin siihen suojelemaan tätä ympäristöä tai jotain. Toi jonkun viestin mukanaan ja se oli niin maaginen tunne siinä hetkessä. Ja hän jäi siihen makoilemaan varmaan pariksi tunniksi. Ja sitten yhdessä vaiheessa mun mies oli käynyt pihalla purkamassa meidän uutta sohvaa, joka saapui tietysti samana aamuna, kun synnytys lähti käyntiin, niin hänellä oli pakko saada se sieltä pihalta sitten sisään nostettua. Ja just kun hän tuli sisään istumaan mun vierelle, niin mä kattelin ulos ikkunasta ja mä näin tämän peuran makaavan siellä lammen takana. Ja yhtäkkiä mä näin, kun hän nosti katseen suoraan ylös kohti taivasta niin, että vaan tämä kaula näkyi. Ja mä muistan, että se tuntui tosi surrealistiselta se tilanne, koska se oli vähän kuin jostain lasten piirretystä, kun näkee tuosta vinkkelistä eläimen. Mä en ole ikinä ennen nähnyt niin kuin tästä vinkkelistä peuraa. Ja se oli tosi jännä tunne. Ja sitten mä näin, että hän katsoi taivaalle ja taivaalta näkyi iso varjo, joka lähestyi. Se oli ensin pieni ja sitten se laajeni se varjo tuossa maassa. Ja sitten yhtäkkiä mä näin, kun valkoinen haikara lensi olohuoneen ikkunan edestä ihan melkein maan tasalla. Ja nostetaan vielä tunteet pintaan. Se oli niin aika uskomatonta, että haikara lentää olohuoneen ikkunan edestä sinä päivänä, kun synnytys lähtee käyntiin. Ja se lensi ihan siis ehkä 2 metriä maan pinnasta ja ihan ikkunan edestä. Ja todella musta tuntui, että sen jälkeen mä tiesin, että okei, että kyllähän tänään syntyy nyt tämä meidän tytär. Ja meillä oli myös aikaisemmin ollut viestejä tuli haikaroilta, että haikara oli niin kuin meidän tyttären symboli ja oli sitten nimieskakussa oli haikaran tämmöinen pieni esine tai sellainen. Ja niin sillä oli merkitystä jo aikaisemmin raskausaikana sillä haikaralla. Ja sitten se tuli vielä tervehtimään siinä aamuna, kun synnytys lähti käyntiin. Se oli aika maagista. Vaikka ei ihmeisiin uskoisi, niin se oli kyllä omassa elämässä semmoinen hetki, että sen jälkeen kyllä uskoo. Ja sitten me ihmeteltiin miehen kanssa, että mitä täällä tapahtuu. Eläimet tulee piirittämään talon. Ja sitten mä tiesin, että nyt hän kyllä syntyy tänään. Ja sitten synnytys jatkui siinä aika rennosti ja supistuksia tuli jonkin verran, mutta ne oli täysin siedettäviä, ei mitään niin kuin suurta vielä. Ja sitten mä ajattelin, että varmaan voisi olla hyvä syödä vielä ennen kuin tulee sen verran intensiivistä, että ei enää ruoka maistu, niin kerää vähän voimia sillä ja saa energiaa. Ja tulin keittiöön ja mies laittoi mulle puuron ja söin siinä sen. Ja sitten musta tuntui, että ehkä voisi olla hyvä vähän liikkua. Ja mä nousin ylös ja menin halaamaan mun miestä. Ja mulla tuli ihan, kun mä halasin häntä, niin tuli semmoinen ajatus mieleen nousi, että mulla on viimeksi ollut näin innostunut tunne silloin, kun mä olin lapsi ja oli jouluaamu. Semmoinen ihan täpinöissä ja semmoinen jännittävä, kutkuttava tunne vatsan pohjassa. Ja sitten mä katsoin mun miestä kasvoihin ja mun piti just avata suu ja sanoa hänelle tää. Niin hän katsoi mua ja sanoi, että vitsi, mulla on ihan semmoinen tunne, kun silloin lapsena jouluaamuna, niin meillä tuli samaan aikaan just se sama lapsuusmuisto mieleen. Oli tosi kaunis hetki. Ja sitten mä siirryin makkarin puolelle ja jäin nojailemaan vähän sänkyyn. Meillä on tosi korkea sänky, niin se oli niin kuin hyvä korkeus mulle nojailla. Ja
se varmaan auttoi, kun mä nousin ylös seisomaan ja pääsin vähän liikuttaa lantiota, koska sitten yhtäkkiä alkoi tuntua jo hurjan paljon enemmän. Ja siinä vaiheessa sitten mä sanoin, että nyt mä haluan ammeeseen, koska mä halusin synnyttää vedessä. Ja yleensäkin se lämmin vesi tuntui tosi hyvältä ajatukselta itselle. Ja mun mies meni laittamaan ammeeseen vettä ja mä jäin siihen hengittelemään ja jo selkeästi enemmän sain nojata sänkyyn ja keskittyä rentoutumiseen, että alkoi jo tuntua, niin mä sanoin hänelle, että nyt voisi laittaa kätilölle viestiä, että pikkuhiljaa hän voisi alkaa tulla. Ja mä en jaksanut odottaa edes, että se vesi olisi täyttynyt ammeeseen, että mä hyppäsin sinne heti, kun siellä oli vähänkään vettä ja se tuntui tosi hyvältä, että se oli ehdottomasti. Mä huomasin jo raskausaikana, että vesi oli hyvä elementti mulle, niin se tuntui siinä kyllä helpottavan niitä tuntemuksia. Sitten mä jäin ammeeseen istumaan ja mä olin semmoisessa niin kuin risti-istuntoasennossa. Se oli ainut asento, missä tuntui hyvältä olla. Ja mä itse asiassa jumituin siihen asentoon melkein koko synnytyksen läpi, joka oli vielä 8 tuntia, koska joka kerta kun mä yritin vaihtaa asentoa, niin alkoi tuntua niin paljon enemmän, niin vaikka jalat meni ihan ja puutui ihan täysin, se oli melkein koko synnytyksen raskain hetki, kun jalat oli niin kipeät. Niin mä sitten jumituin siihen asentoon ja sitten mä jatkoin vaan, mä oikeastaan vaan istuin siellä ammeessa koko loppusynnytyksen ja siinä ei hirveästi sit mitään jännittävää tapahtunut. Mä tosiaan mä en tykännyt siitä, että kukaan niin kuin hirveästi kosketti tai muuta, että mä en kaivannut siinä muuta kuin mä vaan hengittelin. Ja jossain vaiheessa mä muistan, että mä oksensin, että se helpotti jotenkin sitä semmoista painetta vatsassa tai niitä niin kuin, supistustuntemuksia. Ja oksennus tuli varmaan parikin kertaa sen jälkeen vielä, että 2 tai 3 kertaa taisin oksentaa, mutta se ei ollut mikään sen kummempi juttu, että se jotenkin helpotti sitä painetta. Ja sitten mä join paljon, että neste maistui hyvin, se ei ollut ongelma, niin elektrolyyttijuomaa muistan, että mä join ja olisiko ollut kookosvettä. Mies toi sitten mulle paljon juomaa. Mutta se, mikä auttoi mua eniten niihin supistuksiin, oli kun mä sain pois sitä painetta sieltä alapäästä. Eli mun mies otti mua niin kuin kainaloista kiinni ja nosti ylös. Ja se helpotti tosi paljon. Et jos mä olisin tiennyt siitä, että tää on niin kuin mun juttu, niin mä olisin varmaan laittanut jotkut jooganauhat tai jotkut sinne kattoon roikkumaan. Että mä olisin itse saanut nostettua, koska se oli tietysti miehelle aika rankkaa nostaa 80 kilosta raskaana olevaa siinä 8 tuntia putkeen, mutta hän teki sen rakkaudella ja se auttoi tosi paljon. Niin se oli oikeastaan ainut asia, mikä mulla sitten tuli siinä synnytyksessä, että mihin mä kaipasin tukea. Mutta muuten niin mä vaan istuin ammeessa ja mä synnytin ja mä hengittelin läpi supistuksia ja jossain vaiheessa tuli sellainen vähän hiljaisempi vaihe, mikä usein tulee sit ennen sitä loppurytinää. Ja silloin mä muistan, että pelkkä hengittäminen riitti siihen, että ne supistukset oli paljon kevyempiä. Mutta sitten kun ne oli kovempia ne supistukset, niin mä muistan, että mä joudun käyttämään pikkasen ääntä. Ja koska tämä leuka on hyvä pitää rentona synnytyksen aikana, koska se on yhteydessä kohtuun, niin se oli ainut ajatus, mikä mulla oli päässä, että pidä leuka rentona. Ja mulla auttoi se, kun mä tein vähän semmoista, vähän niin kuin hevonen, tämän tyyppistä ääntä, niin se piti rentona koko ajan sen. Ja se auttoi sitten, kun tulee supistus, niin teki mieli vähän puristaa lihaksia, niin sit sen sijaan, että lähtee kiristämään, niin auttoi toi ääni sit siihen, että pysyy rentona. Ja sen huomaa varmasti itse, että kaikille sopii sit eri tavat, mutta tämä oli mulle tosi toimiva tapa. Ja sitten kello oli varmaan ehkä 4 iltapäivällä, kun 5 aamulla lähti käyntiin synnytys, niin ehkä 4-5 paikkeilla sitten niin mä huomasin, että nyt alkaa taas nousta se intensiivisyystaso näissä supistuksissa. Mutta ne oli edelleen tosi siedettäviä. Ja mä luulen, että mua jännitti tosi paljon, että miltäköhän synnytys tuntuu silloin raskausaikana. Ja sitten mä ehkä loppupeleissä varmaan pahensin niitä mun mielessä kuin mitä se oli, koska se oli koko ajan niin kuin
totta kai se tuntui, mutta se oli koko ajan täysin niin kuin siedettävää, että mä pysyin niin kuin tilanteen päällä, että ne ei vallannut mua millään tavalla ne tuntemukset, vaan se tuntui, mutta ei se ollut niin kuin paha sillä tavalla, että ehkä odotukset olisi ollut jotenkin pahemmat tai jotain. Ja mä muistan, että mä ajattelin jossain vaiheessa, että ei ne niin kuin tunnu vielä niin paljon nämä supistukset, että en ole varmaan vielä niin kuin 10 senttiä auki. Ja sitten alkoi ponnistuttaa. Ja sitten mä mietin, että okei, että oliko tämä nyt niin kuin se pahin vaihe nyt, koska mä olin lukenut monesti, että se viimeinen 1-2 senttiä, niin se on se niin kuin intensiivisin kohta. Mutta mulle ei tullut sitten taas sellaista, että se tuntui koko sen, niin kuin monta tuntia putkeen oli kyllä intensiivistä ja ne tuli aika tiheästi myös jossain vaiheessa mulla, tai aika pitkäänkin. Mutta ei se ollut sitten loppupeleissä, se oli ihan, mä olin tilanteen päällä koko ajan. Ja sitten alkoi ponnistuttaa ja se alkoi tosi kevyesti. Ja silloin mä sain vihdoin vaihdettua asentoa. Mä menin nojaa taaksepäin ja mun mies istui mun takana, niin mä sain nojattua häneen ja nostin kädet hänen niskan taakse ja sain siitä vähän sitä omaa nostovoimaa ja se tuntui tosi hyvältä. Ja sitten mä jäin siihen varmaan 1,5 tuntia, melkein 2 tuntia ponnistutti tosi kevyesti, mikä on ihan tyypillistä ensisynnytyksessä, että ponnistusvaihe on pitkä, eli sille voi hyvin antaa kyllä ihan oma rauhansa ja tilansa. Ja sitten jossain vaiheessa kätilö kävi välillä kurkkimassa ja otti muutaman kerran sydänäänet kuunteli, mutta muuten hän oli vaan siinä tukena eikä niin kuin tehnyt mitään. Ja sitten jossain vaiheessa, kun oli ponnistuttanut jo suhteellisen pitkään, niin hän tuli ja lempeästi sanoi mulle tai kysyi, että olisiko sun hyvä ehkä kokeilla toista asentoa. Ja mä olin itse kyllä aistinut jossain syvällä sisällä, että mun pitäisi ehkä vaihtaa asentoa, että ei nyt oikein, niin kuin, ei se lapsi tällä tavalla nyt synny. Mutta tietysti jännitti ja pelotti se, mikä oli vielä edessä, se niin kuin kaikkein, se loppuhuipennus. Mutta sitten kun hän sanoi sen, niin se oli niin kannustavaa, niin sitten mä uskalsin, että okei, että nyt mennään. Ja mä pyysin mun miestä nostamaan mut kyykkyasentoon. Ja mä sain niinku toisen jalkapohjaan, ammeen pohjaan ja toisen polven. Ja saman tien, kun mä vaihdoin asentoa, niin kaikki meni 0–100. Ja mä tunsin heti, että nyt se vauva tulee, että siinä ei ole epäilystäkään, että mitä alkoi tapahtumaan, vaan paine kasvoi aivan valtavasti. Ja mä tunsin, että nyt niin kuin lähtee työntymään se vauva ulos. Ja mulle ponnistusvaihe oli ehdottomasti haastavin. Sehän kesti siis alle ehkä 10 supistusta se itse synnyttämisvaihe. Sehän oli lyhyen aikaa, mutta se oli mulle se haastavin. Ja mä en tiedä, että johtuuko se siitä, että mä en ollut oikeastaan edes ajatellut ponnistusvaihetta. Kun mä mietin synnytystä ja tein kaikkia mun harjoituksia ja visualisointeja, niin en mä edes ajatellut koko ponnistusvaihetta. Se jotenkin meni multa ihan ohi. Niin ehkä se, että mä en ollut valmistautunut, niin jotenkin sitten se yllätti intensiivisyydellään. Että se tuntui kyllä. Mä ehkä pari kertaa tuli semmoinen voimakas supistus ja mä tunsin kädellä, että vauvan pää oli jo niin kuin tulossa. Ja mä käytin ääntä, eli mulle tuntui hyvältä. Mä todella siis huusin, mutta ei semmoista niin kuin kiljuntaa kuin elokuvissa, vaan joku semmoinen tosi syvä, ihan vatsan pohjasta tuleva semmoinen eläimellinen ääni. Ja se auttoi tosi paljon. Niin pari kertaa tuli tämmöinen niin kuin karjunta, mutta muuten niin mä tunsin, että se keho kyllä ponnisti sen vauvan sieltä. Mä en itse ponnistanut, mutta se tuntui silti, että se oli niin voimakas se ponnistusrefleksi, että siinä ei tarvinnut hirveästi tehdä mitään. Ja sitten mä muistan, että mä kurkkasin alas, mulla oli suhteellisen pieni vatsa koko raskausajan, niin mä näin, kun vauva syntyi. Ja mä näin niin kuin vauvan päälaen, kun se oli syntynyt se pieni päälaki. Ja mä ajattelin, että pää on jo ulkona. Mutta tää oli helppo juttu. Ja sitten tuli tosi voimakas poltto. Et nyt musta tuntuu, että nyt niin kuin ehkä menee jotain, ehkä vähän repee tai jotain. Ja mä olin vähän epävarma, että kannattaako, että voiko mä nyt jatkaa ponnistamista. Mä en oikein tiennyt. Sitten mä katsoin mun kätilöä ja
hän ei edes katsonut mua silmiin. Hän vaan katsoi sinne ammeeseen, mutta hän tiesi tasan tarkkaan, mikä tilanne oli, ja hän sanoi, että anna mennä vaan. Ja sit mä uskalsin, kun hän tsemppasi, niin tiesin, että okei, tämä on ihan ok. Niin sitten mä pienen ponnistuksen ja sitten se vauvan pää syntyi. Niin mä katsoin, että herranjestas, että nythän se vasta oikeasti syntyi se vauvan pää. Että se oli vaan päälaki aikaisemmin. Ja se näytti valtavalta se pää, ei se oikeasti ollut, mutta siinä tilanteessa mä muistan, että mä katsoin, että apua, miten iso. Ja sitten sen jälkeen se oli helppo. Yksi pieni ponnistus enää, mitä odotin, ja sitten syntyi hartiat ja koko keho tuli sieltä helposti ulos. Ja sitten se oli ohi, ja kätilö halusi ottaa muutaman kuvan vielä siinä, kun hän oli vedessä, mutta eihän mä malttanut niin kuin jättää, vaan mä nostin äkkiä syliin ja rinnalle. Ja sitten mä muistan, että niin kuin kaikki katosi, koko maailma ympäriltä. Mä en huomannut enää kätilöä, mä en tiedä missä mä olin, se oli vaan se vauva. Ja me itkettiin ja halattiin ja se oli upea hetki. Ja napanuora oli suhteellisen lyhyt, että mä sain hänet nostettua just sopivasti rinnalle, mutta ei kovin paljon pidemmälle. Ja sitten vauva itki jossain vaiheessa, mä en edes tiedä miten kauan meni, ei varmaankaan montaa sekuntia. Niin sitten hän käytti ääntä ja kaikki vaikutti tosi hyvältä. Mä en sen enempää edes ajatellut sitä vauvan vointia, musta vaan kaikki tuntui hyvältä ja hän vähän katteli meitä siinä sylissä ja me itkettiin. Ja sitten kaikki tuntemukset kehossa katosi heti kun vauva syntyi. Et mulle ei tullut yhtäkään jälkisupistusta tai mitään tällaista, niin kun, että se oli sillä ohi. Ja sitten me jäätiin ammeeseen ja mä vähän sitten tuli semmoinen, että vauva alkoi niinku etsiä rintaa ja mä olin lukenut, että se voi olla ihan hyvä antaa hänen itse vähän niin kuin etsiä tiensä rinnalle, että se on sen jotenkin maidon erityksen kannalta hyvä juttu. Niin sitten mä annoin hänen vähän itse etsiä tiensä ja sitten tietysti vähän avustin myös, että sain rinnan suuhun ja sitten hän sai vähän maitoa siinä muutaman minuutin ikäisenä ja se oli upea hetki. Ja sitten meni muistaakseni ehkä pari tuntia ennen kuin istukka syntyi. Eli ihan rauhassa odotettiin sitä, sillä ei ole myöskään kiire. Ja mä halusin, totta kai napanuora sai sykkiä loppuun, se oli varmaan ehkä 1,5 tuntia kiinni se napanuora, että se oli todellakin ihan tyhjä. Ja sitten mulla tuli yhtäkkiä semmoinen tunne, että nyt mä haluan leikata sen napanuoran. Mä tunsin, että mä haluan jotenkin erottaa nyt tai saada loppuun sen synnytyksen jotenkin. Ja sitten mun mies sai leikata sen napanuoran ja se oli tosi kaunis hetki, kun tuntui, että se oli se hetki, kun vauva irtaantui siitä kohdun maailmasta ja tuli sitten taas niin kuin mun hoivattavaksi, että hän ei enää tarvii sitä, koska nyt hän oli mun sylissä ja se oli tosi koskettava, hieno hetki. Ja mun mies leikkasi napanuoran tosiaan ja sitten pikkuhiljaa tuntui, että nyt niin kuin olisi hyvä saada tämä synnytys loppuun, että vielä kun istukka on syntymättä, niin siinä on tietysti synnytys loppuu vasta sen jälkeen. Ja sitten kätilö pyysi, että saako hän vähän avustaa, niin hän pikkasen veti napanuorasta, joka oli siis vielä kiinni istukassa. Ja sitten mä tunsin, että se niin kuin johti semmoisen pienen supistukseen. Ja sitten hän sanoi, että ponnistan vaan. Sitten mä niin kuin ponnistin ja tosi kevyt ponnistus ja sitten se tuli ulos sieltä. Et 2 kertaa jouduin ponnistaa, että se vähän jäi kiinni ja sitten se tuli hienosti ulos sen jälkeen. Niin se oli helppo juttu. Sitten mua jännitti se nimittäin tosi paljon. Mä ajattelin, että se jotenkin, kun oli synnyttänyt ja tehnyt sen ison työn, niin sitten tulee semmoinen, että nyt en halua enää mitään. Älkää koskeko, älkää tehkö mitään. Mä en halua enää, niin kuin, tulee semmoinen, että mun keho on nyt tehnyt tämän työn. Ja se tuli tosi vahvasti mulle ja se oli ihanaa, että se tuli niin helposti sit se istukka kanssa sieltä. Joo, sitten me jäätiin vielä vähän lillumaan ja lopulta mä siirryin sänkyyn ja mies sai lapsen ihokontaktiin hetkeksi. Sitten mentiin sänkyyn imettämään ja silloin oli kello jo iltaa, että hän syntyi 7 illalla. Ja muutaman tunnin oltiin siinä ja kätilö oli mukana ja vähän auttoi mua ja mitään repeämiä ei tullut, että joku ihan pieni haava vaan tuli ja se oli varmaan se, kun mä tunsin silloin, että
ennen kuin toi pää syntyi, niin en halunnut, olisin saanut, olisiko ollut 1 vai 2 tikkiä siihen, mutta mä en halunnut ja se oli hyvä päätös. Mä en huomannut mitään synnytyksen jälkeen ongelmia, toki jälkivuoto normaalisti, mutta se ei niin kuin ollut ongelma, ei tuntunut, ei sattunut eikä mitään, että se parani sit itsestään tosi hienosti. Ja sitten me hoivattiin vauvaa ja sitten kello oli varmaan jotain 12, kun me yritettiin saada vähän unta ja yllättäen saatiinkin unta. Et tosi pinnallista, outoa unta se oli, mutta nukuttiin kuitenkin ja vauva oli siinä meidän välissä koko ajan ja imetin koko yön. Ja se oli ihanaa, kun oli omassa kodissa ja kaikki omat tuoksut oli lakanoissa vauvalle, niin kuin tuli tutuksi. Ja omat ruuat ja herkut ja terveelliset ruuat, mitkä on mulle tosi tärkeitä, niin ne oli kaikki täällä. Ja kätilö tuli sitä aamulla heti moikkaamaan uudestaan. Ja kaikki oli tosi hienosti, että meillä ei ollut, oli se tietysti hassua, että oli heti 3. Että se oli ehkä ainut, mitä mä en kotisynnytyksessä ollut edes ajatellut, että sitä tosiaan jää sitten ihan 3. Mutta eihän se ongelma ollut, mutta en vaan ollut ajatellut asiaa. Että sitten taas, jos kaipaisi enemmän tukea, niin olisi varmasti ollut kiva, että siinä olisi ollut joku sitten mukana vähän kertomassa ja neuvomassa, jos semmoista kaipaa. Ja siihenhän voi pyytää sitten kotisynnytykseenkin joku mukaan tukemaan, jos siltä tuntuu. Mutta joo, ja sen jälkeen ei ollut mitään, niin kuin me pesittiin vauvan kanssa ja oltiin paljon ihokontaktissa ja otettiin vieraita sitten, kun tuntui siltä. Että ekan päivän haluttiin olla ihan rauhassa ja olisiko olla jopa se toka päivä. Sitten vasta 3. tuli meidän vanhemmat ja se oli hienoa. Ja mulla on synnytyksestä, kuten ehkä huomaa, niin tosi hyvät muistot ja vaikka siinä oli intensiivisiä kohtia, kyllä niin kuin tuntui ja saa tuntua. En mä olisi halunnutkaan, että vauva vaan plup syntyy ja se on siinä, vaan kyllähän niin kuin, se matka oli se juttu ja se tunne, kun sä oot tehnyt sen, niin se on ihan uskomaton. Siinä tulee niin voimakas olo ja se todella on, se muuttaa koko naisen, koska sä synnyt itsekin uudestaan siinä äidiksi ja se on semmoinen loppukoe ennen äitiyttä ja mä todella näen sen niin kuin positiivisena asiana, vaikka se tuntuisi tai haastaisi, niin kyllä sitä jälkeenpäin silti muistelee synnytystä niin positiivisesti ja ihanasti. Mulla ei ole mitään huonoa sanottavaa mun synnytyksestä, vaan se oli upea kokemus ja se kantaa kyllä loppuelämän. Ja musta tuntuu, että sen ansiosta mä tuun puhumaan myös mun tyttärelle ja lapsille tosi positiivisesti syntymästä ja synnytyksestä ja näyttää kuvia, mitä silloin otettiin mun synnytyksestä. Ja siihen tulee varmaan muodostua aika erilainen suhde sitten koko siihen konseptiin, että mitä on synnyttäminen, kun saa lapsesta asti näitä positiivisia kuvia. Toki realistisia myös, että kyllä se on haaste, mutta se on upea haaste. Niin, tässä oli mun synnytystarina ja oli ihana kertoa ja jakaa sitä teille. Niin kiitos, kun jaksoitte kuunnella ja muistakaa kuunnella paljon muitakin positiivisia synnytystarinoita. Mä voin vinkata, mistä niitä saa. Sillä on iso merkitys siihen, että miten valmistautuu siihen omaan synnytykseen. Mutta kiitos ja nähdään sitten taas seuraavalla videolla.